No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota, joka mua jännittää erittäin paljon tehdä nimittäin. Niin kuin varmasti jotkut teistä tietääkin, monta vuotta sitten mä tein muutaman biisin kappaleen tänne mun kanavalle. Ensimmäisen nimi oli Trickshot. Trickshottailu on mun elämäntapa. Sitten toinen biisi oli niin kringe, että mä päätin poistaa sen. Joo, se oli tosi paha. Ja kolmas biisi löytyy edelleen tubesta, se on nimeltään Asenne. Jos sä tahdot olla kaikista parhain, sun täytyy herää treenamaan jo aamu varhain. Kaikille designille neuvo teille tässä, näytä et oo parempi ja sitä saa oo päätä. Oi nousehan kylmät väreet, kun on niin kringee. No, nyt sitten monta vuotta myöhemmin ois taas aika palata sorvin ääreen tekemään musiikkia. Tää ei oo kyllä mikään sorvi, mut joo. Tätä videota ei varmasti kukaan toivonut tai pyytänyt, mutta tänään olisi tavoitteena tehdä biisi 24 tunnissa. Ja jättimäinen kringeä olet johonkin tähän kohtaan. Yes. Mutta ennen kuin mennään videon pariin, niin tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä videomaininnan muodossa Yle X:n kanssa. Yle X nosteessa on uusi sarja täällä meidän rakkaassa YouTubessa, jossa haetaan uusia musiikin tekijöitä. Ja itse asiassa sattumalta, kun tää video tulee julki, niin ensimmäinen jakso Yle X-nosteessa löytyy myös heidän tube-kanavalta. Tai oikeastaan se mikään sattumaa, vaan me niin kuin silleen suunniteltiin tää. Mitä siinä sarjassa sitten oikein tapahtuu? Joka jaksossa 8 eri artistia kautta kokoonpanoa tekee erilaisia musiikkiin liittyviä haasteita, kuten vaikka ensimmäisessä jaksossa heidän tehtävänä on tehdä 24 tunnissa biisi, mistä mä sain tähänkin videoon idean. Mun veikkaus on se, että ne pärjää varmaan pikkasen paremmin kuin minä. Mut joo, käykää katsoa linkistä videon jälkeen, että kävikö näin. Sarjaa juontaa mun rakas kollega Miska Mho yhdessä Katri Norlinin kanssa ja Tanskapa voittaja pääsee sitten radiosoittoon. Mutta nyt mennään itse videon pariin. No niin, moni moro suklaa. Mulla olisi tämmönen yksi pikku prokkis, mihin mä tarvitsisin sun apua. Onko sulla aikaa tänään? No niin, täällä ollaan heti aamusta liikenteessä. Mä saman tien aloin vähän panikoimaan, koska mä en osaa tehdä musiikkia, niin mä päätin sitten soittaa vähän apua. Mä soitin mun kaverille Seksikäs suklaalle ja kysyin, että jos hän voisi auttaa, ja hänelle sopi. Sitten oikeastaan puuttuu enää artistiaustit. Moi. Löytyykö mulle asua? En tiedä. Tässä on ainakin vähän dollarimerkkiä, Janie, sormus. Kyllä hostenä räppäristä toi paita, että on tommonen Kanarian lomamies. Entäs avapari nappii? Sitten tää 80-luvullisiin kahtaan. Meidän piti tähän käyttää liikaa aikaa. Joku tämmönen vaan päähän ja menoksi. Onks tää niinku väärinpäin, oikeinpäin, sivut tai... En mä tiedä. En mä oo koskaan käyttänyt. Tänään meillä on 24 tuntia aikaa tehdä biisi. Pitäisikö nyt kirjoittaa kaikki vai? Joo. Onks sä niinku yhtään varautunut? En mä. Onks sulla mitään räppitausta? Onks sulla koskaan sellaista räppivaihetta, että sä oot tehnyt räppiä? Kyllä mä oon 2 biisiä julkaissu. On ikinä kuullut kumpaakaan. Joo, ei niistä puhuta. Oi, nyt on hieno. Tervetuloa. Mä oon Jaakko. Suklaa oli ohjeistanut mua keksimään biisille aiheen, niin mä ajattelin, että semmonen alakuloinen kesäbiisi voisi toimia, kun niitä iloisia kesähittejä riittää jo niin paljon. No niin, nyt ollaan täällä studiolla. Meillä on tässä tiimi kasassa. Räppipuoli, kertsipuoli, musiikkipuoli, artisti. Huhhuh, me uskotaan sun. Mikä toi nolla? Se on semmonen paljon, että meillä on tapana niinku mennä tosi positiivisesti. Mä en siis osaa laulaa. Erittäin hyvä. Se on nykyartisteen melkein vaatimus. Sen takia mä oon vähän vanha-aikainen juttu. Ja räppäys. En mä sitäkään kuuntele. Joo. Helppo triimi sillä, että sä pystyt. Studiolla varmaan voi niinku ottaa uudestaan ja uudestaan. Joo. Ei lopu enää. Niin sulla oli tässä 24 tuntia. Niin. Eli tunnissa suunnitellaan, että 23 tuntia mä oon yritä saada lause kerrallaan kasaan. Pitää hahmotella vähän, että on jokinlainen rytmi, joku ehkä sointukierto. Sitten mä ehdottaisin, että otetaan Reinon niin kuin, taidot avuksi tähän kertosäkeen tekemiseen. Ja sitten koitetaan saada se kertosäen sit kasaan ja vähän sitä musiikkia. Ja sitten kehitätte siihen trapit. Tästä ei voi tulla kuin voi. Kai sulla on uusi pankkitili avattu. Siis mä en tiedä yhtään mitä tapahtuu. Ne vaan niinku ottaa mut messiin ja mun pitää siinä mukana olla jotenkin. Nyt on varmaan tärkein vaan niinku fiilailla. Joo. Se ilmapiiri mitä teillä on siellä studiossa, se vaan tulee se trackille. Oot sä tehnyt joskus musaa vai? Eh. Okei. Okay, no mulla. Riittävän melankolinen, joo.
se. Me kuitenkin haetaan vähän sitä melankoliaa, mutta kuitenkin menevyyttä sitten tavallaan. Ei se olla niinku, me tehdään kuitenkin niinku tavallaan ne. Iskevä biisi, mutta sitten tematiikka on niinku jep, joo. Vähän mollisempi kuin perinteisessä kesähitissä. Miks tää aika kova? Pas rekkiä sieltä. Ihan hytty siinä, kylmä kesä. Mitähän susta stara? Ihan liikaa hytty siinä. Joo, okei, okei. Kylmä lyhyt. Taas kaikkee pitäis tehdä, mut ei kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä. Lyhyt kylmä kesä. Lyhyt kylmä kesä. Lyhyt kylmä kesä. Reino niin kuin laulaa sen aluksi malliksi ja sit sä vedät perässä vai tota... Kuulostaa hyvältä, kuulostaa hyvältä. Eli siis pitää vaan niinku, kuulostaa niinku Reino. Sun pitää vähintään vetää yhtä hyvin kuin Reino. Vähintään. Taas kaikkee pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä, aito suomalainen. Lyhyt kylmä kesä. Lähti myös mun nainen, joo. Lyhyt kylmä kesä. Hei! Vedäpä ton jälkeen, Roni. Kiitos. Se oli nopea, mä veikkaan Roni suunnilleen vähän kauemmin. Syvä palvelu, kerro säkin miettiä. Reino iski sisään, keksi sanat, laulu, valmis. Hitti valmis. Teille jää 23 tuntia 45 minuuttia. Nyt vaan tsemppaatte, niin ehkä tässä viittasi. Oli kiva olla messissä ja mä laitan laskun tulemaan. Ja painava lasku. Painava. Ja taas kaikkee pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä. Minne päin menee? Mä en niinku kuule yhtään itseäni, siis ehkä se on hyvä. Mun mielestä hyvät kuulostaa ja tota... Otetaan näitä pari lisää vielä, että saadaan niinku tuohon kertosäkeeseen on hyvä laittaa monta niinku ottoa laulu laitetaan päällekkäin. Tässä varmaan tulee se tuttu tilanne, kun mä oon joskus äänittänyt itseäni, kun mä luulen, että mä kuulostan hyvältä. Mutta sit kun kuuntelee, että miltä se kuulostaa, niin huh! On nopeasti poistunut ne failit. Ilman autotune. Not bad. Vähän yllätyi, että tää tehdään niin, että ensin tehdään kertsi ja sit aletaan tekemään niitä räppiosuuksia siihen ympärille. Eli kertsi niin on se aihe ja ne välit siinä kertsien ulkopuolella on niitä, jotka täydentää sitä tarinaa. Niillä on nimet, mä tiedän, joku bridge ja joku tommonen. Musiikkitermit hallussa. Räppääminen. Kyllä sit varmaan jotain tulee. Lyrikät kasaantuu. Mitä suoroni kasassa on? No mulla on tota... Kännykän näyttö kiinni. Pyrit vaan sitten, että grillimakkara, päivän kakkara. Mä yritän osallistua. Ladies and gentlemen, Roni back. Yes, just back. Roni back. Vaikuttaa ihan hyvälle, että kyllä me saadaan tää tästä joo. Tämän päivän aikana kuntoon. Loistavaa. Mitä sieltä löytyy? Kesä ohi nopeammin kuin Rääkkönen. Ui. Hei, aurinko vilahti, näikkö sen? Ui. Hei! Tässä olisi sitä rappisäkeistöä, joo. Kamat kassiin ja hyppään junaan. Ikkuna paikkaa et saa brunaa. Ei näillä hauksaa kalastuslupaa. Toivot et mökin ei taas kukaan jaksaa. Mun sukulaisia iki voi lolla ilman paitaa. Kato nää mun odot. Tää pitää miettiä vielä. Rusketus raita. Nyt on hyvä. Back is back. Let's do it. Keep the energy. Nyt vedetään purkkiin ensimmäinen verse. Sillä oli siis nimi sillä väliosalla. Se nimi on verse. Hyvä Roni. Pistämme. Joo, pistä menee. Kamat kassiin ja hyppää junaa, ikkuna paikka et saa bruna, ei mun siimoil saa kalastuslupaa. Toivottavasti mökil ei oo kuka, en jaksa mun sukulaisia. Eiks täällä mökil oo ees kahvia, vihdoin pääsin töistä lomille, tää on kesää, otta koville. Toi oli paras mun mielestä. No, sillä oli vähän eri. Mun mielestä oli äänenpaino. Niinku, rytmisesti ehkä paras. Kuunnellaanko me se?
En jaksa mun sukulaisia. Eiks täällä mökillä oo ees kahvia? Vihdoin pääsin töistä lomille. Tää on kesää, otta koville. Hei! En mä voi ikin olla ilman mun paitaa. Baby, haluuks nähdä mun rusketusraidat? En mä voi ikin olla ilman mun paitaa. Vedetäänkö tähän autotunet täysille? No tähän kyllä vedetään autotunet niin täysille. Kato, Hobbit. Sä näet leffan, ne hobbitit on ketteri. Eli tykkää pölliä niitä timantteja. Roni back is back, baby. One take wonder. Rusketus raidas. Roni back is back, baby. Sitten toinen verse. Riimit on valmiit. Joo. Ei muuta kuin uni. Kesä ohi nopeammin kuin räikkönen. Hei, aurinko pilahti, näikkö sen? Pekka Pouta, missä ne heltet on? Tarviin ruskettuneen vartalon. Sitten vielä kolmas verse. Okei, Laitetaan suklaa vetääkö? Kesä on peruttu. Kaikki on peruttu. Vai miten sä haluat myöhemmin? Kesä on peruttu. Kaikki on Porvo peruttu. On peruttu. Porvo on hieno paikka, mutta se on peruttu myös. Se on kesäkaupunki, niin kesäkaupunki. Sit niinku ei voi kesäkaupunkiin mennä. Kyllä Hankokin mun puolesta voi peruuttaa. Okay. Siis tähän biisiin liittyen. No niin, vaan peruttaa paikkoja täällä. Se on ihan sama mitä sanotaan, niin sanottiin siihen meidän torille. Festarit on peruttu. Joo, mitä muuta? Jos vaikka kaikki on peruttu, sitä on niin lopulta. Kaikki on peruttu. Kesä on peruttu! Porvo on peruttu! Jäätelöt on peruttu! Wah! Festat on peruttu! Wah! Kaikki on peruttu! Wah! Kaikki on peruttu! Porvo on peruttu! Hää? Kaikki on peruttu! Pitääks mun vetää toi perään? Porvo on peruttu! Hää? Kaikki on peruttu! Tuli vaan energiaa yhtäkkiä tää melankoliseen tommoseen biisiin. Kesä on peruttu! Porvo on peruttu! Jäätelöt on peruttu! Festarit on peruttu! Kaikki on peruttu! Rauhoitu suklaa! Ota nyt ihan iisisti vaan! Kaikki on peruttu! Rauhoitu suklaa! Porvo on peruttu! Toi on huikea. Todella hyvä kohde. Hiki, katso, niin rankkaa duunia. Huhhuh, hiki tohdot. Oikeesta töissä, muukin vähän. Ei tubetuksessa tule tällaisia juttuja. Tässä on niin monta TikTokia. Käykää tekemään, mäkää tykkää kaikista. Uskomatonta. Taas kaikkee pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä. Tehokas päivä. Ei kyllä siellä väitellä ole siinä. Mm-hmm. Vitsi, tän piti olla 24 haaste, mutta... Aika mitä nyt 5 tuntia? Bro, man. Kai sitä pitää sitten vaan nauttia artistielämästä. Lopuksi. Sitten vaan biisi rendaukseen ja... Spotify. Another one. Lyhyt ja kylmä kesä, ihan liikaa hyttysiä. Ja taas kaikkea pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä. Lyhyt kylmä kesä. No mites tässä? Lyhyt kylmä kesä. Kamat kassiin ja hyppään junaa. Ikkunapaikka et saa. Bruna ei mun siimoil saa kalastuslupaa. Toivottavasti mökil ei oo kuka, en jaksa mun sukulaisia. Eiks täällä mökil oo ees kahvia? Vihdoin pääsin töistä lomille. Tää on kesää, otta koville. Mä voi ikin olla ilman mun paitaa. Haluaks nähdä mun ruokaa?
back is back, baby. Lyhyt ja kylmä kesä, ihan liikaa hytysiä. Ja taas kaikkee pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä, lyhyt kylmä kesä. No mites tässä? Lyhyt kylmä kesä. Kesä ohi nopeammin kuin Räikkönen. Hei, aurinko pilahti, näikö sen? Pekka Pouta, missä ne helteet on? Tarviin ruskettune vartalo. En mä voi ikin olla ilman mun paitaa. Baby halus nähdä mun rusketusraidaa. Ronnie back is back. Lyhyt ja kylmä kesä, ihan liikaa hytysiä. Ja taas kaikkee pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä, lyhyt kylmä kesä. Lyhyt kylmä kesä, no mites tässä? What? Porvo on peruttu. What? Jäätelöt on peruttu. What? Festarit on peruttu. What? Kaikki on peruttu. What? Kaikki on peruttu. Rauhoitussuklaa. Porvo on peruttu. Partihan ah! Iisisti vaan. Kaikki on peruttu. Lyhyt ja kylmä kesä, ihan liikaa hytysiä. Ja taas kaikkee pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä. Lyhyt kylmä kesä. No mites tässä? Lyhyt kylmä kesä. Joo, morjesta vaan. Me saatiin se biisi niin nopeasti valmiiksi, että mä lähdin pikku roadtripille kiertämään Suomea. Totta kai on satanut koko matkan, niin tätä tää on tää Suomen kesä. Oli kyllä tosi kiva päästä näkemään, että kuinka musiikkia oikein tehdään. Ja itse asiassa tosta biisistä tuli niin hyvää, että sovitaan vaikka, että jos tää video saa 20 000 tykkäystä, niin mä teen sille biisille musavideon erikseen. Kiitoksia teille siellä ruudun toisella puolella, että katsoitte tämän videon. Kiitos mun koko musatiimille, että autoitte mua. Ja käykää katsomassa Yle X-nosteissa ensimmäinen jakso. Linkki löytyy videon tiedoissa heti ensimmäisellä, kun itse asiassa toisella rivillä. No, katsokaa, se on siellä kuitenkin. Mun nimi on Roni, panikaa tykkäystä. Me nähdään taas. Moi moi! Weekend 221. Weekendik väydikin!